honom. Hei Salla, kuuntele tätä. Po, Sepp, älä usko jos joku sanoo, että olet vain tavallinen suomalainen mies. Minä tiedän, että sinun todellinen sielusi on niin paljon, paljon muutakin. Älä usko jos joku sanoo, että olet vain tavallinen suomalainen mies. Minä tiedän, että sinun todellinen sielusi on niin paljon, paljon muutakin. Hanipostia. Joo. Älä usko jos Kari sanoo, että olet vain tavallinen Kristo. Minä tiedän, että sinun todellinen paskasi on niin paljon, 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 paljon muutakin. No voi voi. Mieshän tekee naisen vuoksi ihan mitä tahansa. Ylitöitä, työmatkoja, kalastusreissuja, penkkiurheilua. Ihan mitä vaan, että nainen olisi tyytyväinen. Ylityöt tehdään sen takia, että taataisi naiselle tarpeeksi korkea elintaso. Kalastusreissut ja työmatkat tehdään sen takia, että nainen voisi kaikessa rauhassa hemmotella itsensä, eikä tarvitsisi passata sitä miestä. Ismo.